Konsolifin podcast, jakso 47, helmikuun 14.2012. Pelatuissa peleissä ensikosketus Mass Effect-trilogian päätökseen. Uutiskeskustelussa paljon bisnestä ja politiikkaa, ja aktaa pitäisi kuulemma vastustaa. Viikon keskustelussa käydään läpi pelivuotta 2011, paskavuosi 2/5, pelikäyntiin. No sitten Tuhomursu oli myöskin tällaisen maininnut kuin Warhammer 40,000 Space Marine. Joo, siis mä sitä taisin joskus Paavin kanssa sitä demoa ihan jo veuhkoissani olla siitä, että ei jumankaan, kun on tehnyt joku porukka toimivan peli, että mulle tuli niin helvetisti mieleen toi Resident Evil 4 niin kuin pelaaminen. Ei se varsinaisesti pelinä, mutta siis se pelaaminen, että se vaan yksinkertaisesti toimi se peli. Että mä pelasin sen demon varmaan joku useamman kertaa läpi, ja varsinkin tällaisena puoliverisenä hipistinä, niin tykkäsin ihan törkeästi sitä aseäänistä ja kaikesta efekteistä, että jotenkin se vaan tuntui niin hyvältä sitten, ja ostin tosiaan taannoin sen Steam-alennuksesta. Joo, se oli 16€, ja nyt on sitten pelannut niinku, mitähän mä oon pelannut, ihan törkeät määrät sitä, että no varmaan jossain loppusuoraan tai jäljellä menossa, ja kyllä se on ollut hyvä, että se mitä Paavi tosiaan sitä sanoikin, että geneeristä, ja onhan se nyt tietysti geneeristä, että kun sortunut maailma ja sodittu planeetta ja tämmönen, että ei siitä kauhean erilaisen näköistä voikkaan tehdä, mutta se mitä mä sitten olisin kaivannut siihen, että kun on kuitenkin jonkun verran roolipelaajana historiaa noiden Warhammereiden kanssa, niin siinä olisi ollut tavallaan sitten sitä tyypillistä arkkitehtuuria, semmoista gootti-groteskia, niin kuin maisemaa, että se olisi tavallaan ollut ehkä tuonne Dead Spacein suuntaan, että se olisi ollut tämmöinen lihan ja metallin epäpyhä kombinaatio, että siinähän on tämmöistä erikoista teknologiaa siinä miljöissä, että siellä on jotain ihmisen päitä jossain sensoreissa, mitkä lentelee siellä ja tuommoista niin kuin tehty, että tuommoisia ei ollut kauhean paljon siinä, että sitä olisi kaivannut lisää, että kyllä se muuten oli niin kuin ihan törkeän toimiva peli, että suosittelen tsekkaamaan. Jos ei nyt niinku Resident Evil 4 siinä mielessä, että se uudistaisi mitään, koska eihän tuolla sarjalla nyt varsinaisesti tuommoista historiaa ollut. Mutta samantyyppinen, edetään, juonesta ei tarvitse välittää jotain, sillä tapahtuu, edetään, tapetaan. Ja oli vaan niin hyvin tehty, että tykkäsin ihan hulluna sitä. Joo, myös siinä oli se ampuminen siinä oli hieno ja grafiikka oli tosi hieno ja mä tykkäsin siitä sellaista niin kuin kunnia ja äijäilymeininki ja kaikki tämmönen. Mut sit siinä oli näitä siis älyttömät lataustauot ja tosi perseelleen sijoitetut checkpointit. Oli sellaiset, jotka niinku nakersi sitä nautittavuutta kyllä tosi pahasti, mutta oli se ehdottomasti hauska peli. Et oli niinku tyytyväinen olo siitä, että se tuli hakattu. En mä ihan varma, että jaksaks mä koskaan sitä enää uudestaan pelata, mutta sitä kellekään rupeaa myymään poiskaan. Joo, siinä on PC-llä itse, niin siinä ei kyllä latausajat ollut minkään pituisia, mutta siis jotenkin ehkä sen voi kyllä huomata, että siinä ne checkpointit oli vähän kummallisia, että ne saattoi parissa kohtaa olla aika tuskaisia, mutta toisaalta sitten se niiden vaikeista kohtauksista pääsi aika hyvin yli, että kun otti itseänsä vaan niskasta kiinni ja kuitenkin se peli tarjosi niin hyvin sen taistelemiseen, että sä pystyt niinku salamassa vaihtamaan meleeseen sitä ranged tulituksesta, jos huomasit, siinä on iholla jotain yritsijöitä. Ei se ollut oikeastaan kuin viittimisestä kiinni. Et tavallaan ehkä sinne tuli sitten semmonen välillä, että se oli liian helppoa se pelaaminen. Sitten tuli vettyä, niin kuin oli liian pitkään pelannut sitä ja tuli semmonen pelisokeus tavallaan, ettei viittynyt enää jotain väistöliikkeitä tehdä tai mitään. Ja sitten löi päätä seinään jossain haastavammassa kohdassa sitten vähän pitempään sen suhteen. Mutta. Monin pelejä en ole vielä päässyt pelaamaan. Se olisi ihan mielenkiintoista testata, että täytyy toivoa, että tuolle tulee kakkonen, vaikka se THQ onkin ollut vähän semmosessa perismyllerryksessä nyt siellä, että kakkonen voisi olla pikkusen niinku viety pitemmälle toimivaa konseptia ja kaikin puolin semmonen täyteläisempi peli niin sanotusti, niin varmaan olisin täällä ihan onnessani sen kanssa. Joo, kyllä se No, ihan hyvä peli se oli kyllä. Mitäs vaikka Gersi onkin kopioitu, eiku.
Let's go.